Tervetuloa kuulkaas katsojat. Nyt meillä on tällainen vapaa sana podcasti, matkustusaiheinen sellainen käynnissä JP:n kanssa. Avataan teille vähän, että mitenkä tapahtumien perässä matkustetaan ympäri maailmaa, eikö näin ole JP? Tämähän meillä oli agendana tänään. Kyllä, ja meillä on jonkun verran kokemusta tuosta rallireissaamisesta tuolla. Joo, ja ihan hyvä aihe tälleen niin kuin tavalliselle maallikolle, jos joku on niin kuin aatoksissa lähteä tai kiinnostaisi lähteä katsomaan, niin tässä saadaan nyt annetaan hyviä tipsejä. Joo, ja me pureudutaan tässä meidän omaan tulevaan armon vuonna 2025 tapahtuvaan Viron MM-rallireissuun, joka ollaan tehty suunnitelmat jo hyvissä ajoin ja matkakin ollaan jo varattu ja ajoituskin meiltä jo taitaa löytyä, niin meillä on tästä nyt hyvää ensikäden faktatietoa tulossa teille. Mitä kannattaa ottaa huomioon, kun lähtee tällaisia reissuja suunnittelemaan? Mitäs sulla olisi JP ensimmäisenä mielessä tarjota tähän pointtina, että mitä lähdetään avaamaan matkustaessa ekan? Toki joo, riippuu nyt kohteesta, mutta otetaan nyt vaikka tämä meidän esimerkki Viro, mihin nyt ollaan menossa, niin ihan ensimmäisenä hyvä katsoa vähän, että missä se ralli niinku on, missä se ajetaan ja että millaiset, niinku, missä reitti kulkee ja sitten sen perusteella vähän niinku sitä majoitusta rupeaa etsimään, että ei olisi niin hirveät ajomatkoja enää kuin majoitukselta erikoiskokeilla. Joo, ja meillähän nyt aika keskeiseltä sijainnilta saatiin se oma majoitus tälle vuodelle. Vähän sinne pohjoisen puolen pätkille on matkaa, mutta oikeastaan niitä kun on vain 2 kappaletta, jotka on Tarton pohjoispuolella, niin se ei haittaa meitä yhtään, koska ne kaikki muut on siinä niin kuin ihan melkein kiveheton päässä. Oikeastaan shakedownillehan me päästään melkein menee vaikka kävelle, jos niin halutaan. Joo, se oli ihan siinä, ellei nyt väärin muista, niin olisiko ollut 2 kilometriä. Suurin piirtein taisi olla, joo. Sen jälkeen kun olet reitin ja noin saanut selville ja yleensä rallymaps.com-osoite on kyllä hemmetin hyvä tähän käyttöön, koska sinne tulee aika varhaisessa vaiheessa kaikkien MM-rallien, kaikkien Euroopan mestaruusrallien ja melkein jopa SM-rallien reitikin on, no ei nyt ihan SM-rallit kyllä, mutta EM-rallit ja MM-rallit löytyy sieltä kyllä aika lailla hyvissä ajoin ennen kuin itse pohjetkin on edessä, niin sieltä näkee sen reitin. On hyvä katsoa vähän ja verrata vaikka niihin edeltäviin vuosiin, kun mekin ollaan molemmat tuolla aika useasti Otepään suunnalla Rally Estoniaa käyty katsomassa, niin meillä on vanhasta jo sitä kokemusta, että aika suurella todennäköisyydellä tullaan jopa käymään samoilla pätkillä, mitkä siellä on jo aikaisemminkin ajettu. Että meillä on niin vyön alla jo nämä kyseiset pätkät. Joo, ja sitten kun se on vähän semmoinen tapa noissa MM-ralleissa, että käytetään samoja teitä vuodesta toiseen. Suunta voi toki muuttua, mutta senkin kantilta niin voi olla, että samoille erikoiskokeille mennään. Ja ulkomaan matkustaessa niin meikäläinen antaa hyvän vinkin tässä nyt, kun omalla autolla lähdetään tekemään reissua, niin ainakin osaan Baltian maista, ellei jopa kaikkiin Baltian maihin, oli ainakin jossain välissä toi Green Card pakollinen, eli autoon oma vakuutus sen maan puolelta. Eli Suomesta ottaa Green Cardin Viroa varten nyt, kun me lähdetään täältä suomalaisella autolla, jossa on suomalainen liikennevakuutus, niin se suomalainen liikennevakuutus ei välttämättä korvaakaan sitten, jos Viron puolella saattaa sattua jotain, niin siihen on se Green Card-vakuutus sitten semmoinen, joka korvaa sitten, jos sun autolla jotain siellä tapahtuu. Niin se on sellainen hyvä pointti. Mitäs muuta? Totta kai matkavakuutukset itsellesi ja reissukamoille ja kaikkeen, niin ne on ehkä hyvät. Mä en ole kyllä kauhean useasti itse niitä ottanut, mutta kyllä sit on siis surkeana tultu pari kertaa jostain reissulta kotiin, kun on joku esimerkiksi kameran linssi mennyt rikki tai jotain vastaavaa. Itsellähän kävi Saksassa silloin, olisiko ollut 14 vuonna, niin ulkoinen kovalevy otti pienen osuman ja no sehän nyt ei mennyt sitten enää herännyt siitä eloa ja mä muistaakseni kyllä mistään matkavakuutuksesta. En tainnut edes tajuta viedä matkavakuutukseen sitä silloin. Ei kun joo, kysyinpäs, mutta se ulkoinen kovalevy ei mennyt silloin matkavakuutukseen jotenkin. Niin aika kallis reissu, kun ruvettiin palauttaa materiaalia toiselle levylle. Siinä vaiheessa, kun on
reitit ja nämä kaikki selvillään ja majoituskin on varattu, niin onhan se nyt pakko se, kun omalla autolla lähdet Viroon, niin autollahan sä et sinne pääse, ellei lauttamatkaa. Eli hyvä pointti on myös muistaa varata se lauttamatka. Hyvissä ajoin meilläkin melkein oli siinä, varattiin kyllä jo parisen viikkoa sitten, varattiin auton kanssa toi laivapaikka. Mutta jo siinä vaiheessa oli heinäkuun 16-20 päivän väliselle ajalle niin aika täynnä nuo lautat. Että kyllä kesällä vaan matkustamismäärät on isoja, niin se kannattaa ottaa huomioon näissä systeemissä, kun varailee, että niissä hommissa kannattaa olla aika lailla ajoissa. Joo, ja toki, että saattaa hintaankin vähän vaikuttaa, että mitä aikaisemmin olet liikenteessä, niin luultavammin saa jonkun verran edullisemmin. Sitten kun matkaan lähtee ja tarvii laivalla mennä ylitte, niin muistakaa hyvät ihmiset ottaa se henkilökortti tai passi mukaan. Minä voin nyt tässä, rikos on jo vanhentunut, tästä on jo muutama vuosi aikaa, kun Saarenmaan rallissa käytiin ja huomasin Helsingin satamaan päästyä, Urjalasta lähdettiin pikkubussilla, Huhtalan Tommin fanilauma kanssa oltiin liikkeellä silloin. Tommi oli ajamassa silloin Saarenmaan rallissa, niin sen faniporukalla oltiin liikkeellä. Minä huomaan Helsingissä satamassa, että perkele mun passi on kotona eikä mulla ole mitään niin kuin henkilökortiksi kelpaavaa korttia. Ajokorttihan ei tuolla kelpaa tuolla satamassa, kun sen kanssa meet. Kävi sellainen tuuri, että yleensä siellä on joku tullinukko tekee sellaisia summittaisia passintarkastuksia laivaan astuessa. Ja myöskin sitten taas toiselta päin, kun tullaan niin kuin Tallinnasta taas Suomeen, niin sama juttu. Siellä tehdään summittaisia passintarkastuksia, niin edestä napattiin ukkoja. Pääsin vivahtaa kuin koiran veräjästä sitten. Perkele, kyllä niin laivaan pääsin sisälle, niin oli pakko mennä kyllä laivan baariin saman tien ja tilata yksi jäykkä, kun kädet tärisin vielä siinä vaiheessakin. Jätkät naureskele, että nyt se jäi satamaan, mutta ei perhana ei jäänyt. Joo, ja mullakin on yksi omakohtainen kokemus. Oltiin eräällä porukalla, lähdettiin laivalle ja edestä sitten napattiin kaveria. No ei ollut henkilökorttia eikä passia ja ei muuta kuin takaisin Helsinkiin. Se laivaretki jäi haaveeksi. Se oli kuiva reissu siinä tapauksessa. No ei se kyllä tainnut olla hirveän kuiva reissu loppuun sillä kaudella, mutta laivalle ei päässyt. Mehän ollaan käyty sillä yhdellä pakettimatkareissulla Ruotsin MM-rallissa. Niin nyt on kyseessä sitten taas ihan omakustannesysteemi ja meillä on siinä se etu, että me päästään itse tutustumaan siihen reittiin. Ja nyt kun tässä jo vähän sivuttiinkin sitä aihetta tuolla Rally Mapsin avulla ollaan vähän käyty jo katsottu kaikki pätkät läpitte, vähän verrattu niitä viimevuotisiin pätkiin. Ja kun on viime vuosien aikana tehnyt tuolta nuottejakin itselleensä noista pätkistä, niin on pystynyt niistäkin jo vähän katsomaan, että onko siellä mitään mielenkiintoisia paikkoja tietyillä osuuksilla, niin se on hyvä verrata näitä, kun sit pystyy jo niin etukäteen jo vaikka jättää jonkun läpiajettavan pätkän pois listalta. Ei tarvitse kaikkia pätkiä tänä vuonna välttämättä ajaa läpi, kun näkee, että toi oli viimeksi aika tyhjä pätkä, siellä ei ollut muuta kuin muutama nopea mutka, että kannattaako sitä välttämättä ajaa läpi. Joo, ja Rallimapissa on se hyvä puoli, että siellähän yleensä löytyy näistä erikoiskokeista niin in-car-videot suurimmasta osasta. Niin löytyy Toki jos on aivan uusi pätkä, niin sittenhän ei löydy, mutta yleensä on joo, että löytyy jonkinlainen video. Mutta tänä vuonna, vaikka siellä nyt ajetaankin muutamia, on melkein prikulleen samojakin pätkiä kuin edellisinä vuosina, niin meillä on aika lailla tarkoitus kuitenkin ajaa kaikki muut, paitsi se Tarton yleisöerikoiskojen läpi. Eikö se näin taida se suunnitelma mennä? Joo, kyllä se sinne asti kun lähdetään, niin totta kai ajetaan kaikki lävitse ja koskaan ei tiedä, jos on maisema jollain tapaa muuttunut, niin ettei jää sitten harmittamaan. Aikatauluasiasta sitten kannattaa, kun lähdet suunnittelemaan omaa esimerkiksi yhden rallipäivän aikataulua, niin mun mielestä siinä on tärkeintä on, että varaa pirusti paljon enemmän aikaa, mitä olet alun perin suunnitellut, koska ikinä ei voi tietää, mitä tapahtuu. Ja meillähän on yksi tällainen surullisen kuuluisa Rally Estonia-reissu alkanut niin, että aikataulun mukaan mentiin satamaan, oltiin satamassa hyvissä ajoin ja sitten kävi sellainen homma, että
meikäläisen silloinen auto sitten keitti sinne satamaan ja ei päästykään sitten sillä laivavuorolla meneen ylitte, kun auto ei suostunutkaan enää toimimaan. Niin hämmättiäkin odottamattomia asioita kannattaa ottaa huomioon, että kaikki on mahdollista, kun reissaa. Joo, ja tässä vaiheessa, kun auto alkoi keittää, niin meidän työnnettiin se sinne satama-altaaseen. Joo, se on siellä edelleenkin. Kolera-altaas. No ei me sitä satama-altaaseen työnnetty. Kyllä se porukalla siitä siihen taisi tulla, jos mä nyt oikein muistan, niin kun itse asiassa kun se on toi automaattivaihteinen auto, niin eihän me pystytty työntämään sitä mihinkään suuntaan. Joo, mehän tarvittiin vaan vähän lisää laittaa sinne vettä, että me saatiin sitä ajettua sille parkkipaikalle syrjään. Niin se oli joo. Voit jatkaa sitten tarinaa siitä eteenpäin, jos nyt haluat palata tähän surullisen kuuluisaan tapaukseen vielä. Niin. No eipä se. Meillä vähän suunnitelmat muuttui sitten sen mukaan, että alettiin vähän soveltaa jo valmiita suunnitelmia. Ensiksi varattiin myöhempi laivavuoro ilman autopaikkaa, että päästään Tallinnaan. Sitten päätettiin siis jo siinä vaiheessa, kun oltiin jo satamaan asti päästy, että eihän me nyt helvetti tätä matkaa tekemättä jätetä, että meillä on majoitus varattuna sieltä jo. Me mentiin laivalla yli Tallinnaan ja mentiinkö sitten kävelle vai taksilla siitä sitten lähimpään hotelliin yöksi ja päätettiin semmoinen, että perhana vuokra-auto sitten vaan Tallinnasta ja sillä rallireissu läpetteen. Niinhän me tehtiin. Joo, se meni just noin, että käveltiin. Taisin katsoa sitten siinä laivamatkalla sen hotellin meille ja läheltä satamaa. Ja sitten taisin siitä hotellin nurkilta, tai asumuksen nurkilta sitten lähimmän autovuokrauspisteen ja siitä sitten auto alle ja kohti Otepäätä tai Tarttoa. Joo, ja ihan hyvä reissu saatiin aikaiseksi, että runkiakin nähtiin ja kuuma oli ainakin. Mä muistelin, että taas siellä olla melkein lähemmäksi 30 astetta lämmintä parhaimmillaan. Ihan Valle oli vähän liikaa. Joo. No sitten kun nämä asiat on nyt käyty tässä läpi, niin siellä on varmaan sellaisia ihmisiä, jotka haluaa lähteä kuvailemaan noita kilpailuja myös. Että minkälaisia suosituksia me heitetään nyt vaikka tällä lähdet omakustanne matkalla omalla autolla Viroon, niin millaista kamerakalustoa sä ottaisit JP mukaan tällä reissulla? No siis sinnehän nyt voi ottaa vaikka kuinka ja paljon sitä tavaraa mukaan, riippuu ihan miten paljon selkä jaksaa kantaa, mutta itse kun oon nyt enemmän näitä valokuvamiehiä, niin mulla on reppu ja siellä on itse kamera ja muutamat erilaiset linssit, kun riippuen MM-rallissa on aina vähän noin katseluoloja vähän pitemmälle tiestä, niin välillä vaatii vähän sen takia erilaisia linssejä mukaan, että yhdellä ei aina pärjää ja mitäs muuta. En mä nyt tosta kalustosta osaa sen puolin. Sä voit siitä videointipuolesta ehkä kertoa enempi sitten. Niin no siis kun mulla on pariakin erilaista videokameraa, jos oikein niin kun, en mä tiedä MM-rallista niinkään, mutta Euroopan mestaruusralleihin on useasti ottanut jopa kolmialalla olevan niin sanotun kylmäkamerankin mukaan. Joskus niitä on ollut jopa 2. Mutta MM-ralleissa niiden kylmäkameroiden jättäminen, jos olet ajatellut vaikka näin, että jätät kylmäkameran vaikka 200 metriä muuhun mutkaan, niin kuin kauemmaksi siitä mutkasta, missä olet itse kuvaamassa, niin se on vähän erilainen riski. Eihän niitä nyt siis kylmäkameroita multa on ainakaan varastettu yhtäkään kylmäkameraa. Ne on kyllä, muutama on jäänyt auton alle ja muutamaan on roiskunut autojen heittämät kivet sillä, että ne on niin kuin kaatunut ne telineet ja ne on sitten kuvannut taivasta taikka puskaa taikka maata siellä sitten, kun ne on maannut siellä nurmikolla. Mutta joo, MM-rallista ehkä jättäisin sen kylmäkameran jalustaneen pois, mutta kyllä mun kameran repusta löytyy 2 erillistä niin kuin Handycam-videokameramallia ja sitten löytyy toi järjestelmämallinen Sony ZV-E10 II, mitkä mä ajattelin ottaa kyllä niin kuin kuvauskäyttöön Viroon mukaan, koska sieltähän nyt totta kai tehdään jonkin sortin reissuvideo kuitenkin. Mitäs vinkkiä sä antaisit sitten, jos nyt olisi kyseessä esimerkiksi vaikka joku Ranskaan lentokoneella tehtävä rallireissu? Periaatteessahan kyllähän sinnekin pystyy, jos nyt tästä kalustosta puhutaan, niin pystyy raahaamaan tavaraa vaikka kuinka ja paljon, mutta totta kai se maksaa heti enemmän, kun se ottaa lisäreppuja ja tuommoista noin. Niin, ja ei mä oikein osaa sanoa, että mitä siinä nyt sitten niin erikoista pitäisi. Totta kai siis on se
autolla kun mennään just niinku Viroon, sä pystyt pakkaa sinne vaikka kuinka paljon sitä tavaraa, mutta sitten lentokoneessa on vähän eri asia ja sitten se totta kai aina käy kalliimmaksi. En mä osaa oikein siihen tarkemmin nyt tähän sanoa. Ehkä se just lentomatkustaessa on se, että mitä kevyempi kuorma, niin sitä parempi. Että kyllä mä yleensä sit, jos vaikka nyt tästä sinne Ranskaan lähtisi joskus katsoa rallia, niin jättäisin ainakin toisen handicamin videokameran pois matkasta. Ottaisin varmaan Sonyn molemmat, eli Sony handicamin videokamera ja sitten toi järkkärimallin kamera ja niihin sitten järkkäriin varmaan pari eri putkea, että on yksi laajakulma ja yksi sitten zoomiputki, niin kyllähän niillä jo pärjää pitkälle. GoPro-kamera tietenkin ehkä on, se nyt ei paljon vie tilaa, niin se menee vaikka sulla taskussa mukana. Ehkä näillä nyt lähtisin minä, jos joskus Ranskaan menisin rallia katsoa. En ole vielä siellä käynyt. Kyllä kannattaa lähteä. Se on, vaikka ihmiset voi olla vähän mitä on, mutta itse 2 kertaa Montessa käyneenä, niin on se vaan hieno ralli. Ei sitä pääse mihinkään. Joo, ja meidän on tarkoitus näistä podcast-hommista tehdä tämmöisiä ytimekkäitä ja kohtalaisen lyhyitä. Tästä nyt tuli tällainen noin vajaa 20 minuuttinen, mutta muistakaa ihmiset, matkustaminen avaritaa mieltä. Joo, ja se mikä niin kun, muistaa, kun on aloittanut nämä niin kun ulkomaanretket. Ensimmäinen taisi olla Walesin MM-ralli 2011. Se oli ensimmäinen tosiaan ulkomaanralli, niin silloin se oli ainakin itsellä vielä sellaista, että se oli pelkästään sitä rallia. Mutta nyt tälleen, kun on nähnyt jo ja kiertänyt enemmänkin, niin itse ainakin niin kun haluaa nähdä myös sitä maata ja nähtävyyksiä. Esimerkiksi hyvä esimerkki Keski-Euroopan MM-ralli muutama vuosi takaperin, niin mehän mentiin sinne edeltävän viikon perjantaina muistaakseni, taisi olla perjantaina juu, ja mehän sitten käytiin katsoa niitä kaikenlaisia nähtävyyksiä, mitä siinä oli. Niin itse ainakin kun pyrin siihen, että se ei olisi pelkästään sitä rallia, niin se siitä reissusta jää enemmän käteen, ainakin itselle. Juuri näin. Ja näihin sanoihin on hyvä lopettaa tämä ensimmäinen podcast-jakso. Kiitoksia vaan katsojat. Painakaa ihmeessä tälle podcastille yläpeukkua ja pistäkää meidän kanava tilaukseen. Palaamme ääneen myöhemmin. Ja muistakaa painella niitä peukkuja.